Hyvä Haukat! Hyvä Matias! Ohi vaan! Hyvä! Hyvä! Hieno! Vamos Rasti Haukat! Jouni pitää viedä kopistelle! Voi käydä joku pussin tai pistää koulussa. Hyvä Matias, mene ohi vaan! Hyvä Haukat! Hyvä Matias! Ohi vaan! Vamos Rasti Haukat! Hyvä Matias! Hyvä Matias! Rasti-Haukat starttasivat hyvin ja tampesterilaiset, göteborginaalit, haldenilaiset ja turkulaiset olivat ihmeissään. Jos Rasti-eläinystävän nisäkkäät kuten Rasti-karhut, Rasti-varsat ja Rasti-ilveslynksit ihailivat kateellisina haukkapetolintujen vauhdikasta liitoa Rastilta toiselle. No niin, mikä fiilis? Hyvä! Voitetaanko me? Ykkösenä maaliin. Onko siellä mahdollista? Niin kolmososuudelta maaliin suoraan. Se on ihan hyvin. Hyvä Senja. Rastihaukat liitivät metsään muodotellen osuus osuudelta, poimivat rastit, syöksyivät pois metsästä ja luovuttivat kartan seuraavalle. Ja, än så länge så har vi inte någon kalva och Södertälje i blickfånget. Rastihaukat kannustivat koko ajan seurakavereitaan ylittämään itsensä ja kannustus oli niin hyvää, että siihen verrattuna fanaattisimmatkin keski-eurooppalaiset jalkapallofanit kuulostavat ihan hiiren hiljaisilta kuiskaajilta. Kalvarnas hjälpledningen. Kalvarnas utvecklar 3 sekunder före linje, 7 före handen, 8 före tapperen. Hyvä Noppo! Hyvä Hannu! Där kontrollen in på mål. Här blir det revansch i år. Kalvarnas står i 6:a, handen har en 13:a. Olla! Mene ohi vaan! Anna oli ohittanut jälleen kerran metsässä kaikki edessä näkemänsä ainakin turkulaiset suunnistajat ja jättänyt heidät kauas taakseen. Hyvä Anna! Täysin! Mene ohi vaan! Kukaan ei telonnut nilkkaansa tai pudottanut leimausvälineenä toimivaa sports-identikkua metsään, kuten joskus aikaisemmilla kerroilla. Hyvä Sanna! Tsemppi loppuun asti!
Rastihaukkojen viesti oli edennyt niin hyvin, ettei tänä vuonna todennäköisesti tarvitsisi taas soittaa viikkarin kapteenille, että ei ihan vielä erottaisi köysiä ja suuntaisi merelle, vaan odottaisi vielä hetken satamassa, että rastihaukatkin jättisivät paluolaivan kyytiin. Pidä täysin! Mene ohi! Nopea! Hannu tulee ohi! Hyvä Hannu! Ajoni! Täysin! Sekunnit pois! Mutta sitten yhden osuuden jälkeen eräs haukka kuitenkin ohjattiin itkumuurille kuulusteluihin. Kyllä, oikein kuulusteluihin. Kuulustelija. Eden här din karta och din kontrollnummer 7. Haukka. Jag hade ingen 7. Jag hade bara 6 och 8. Haukka oli viilettänyt metsässä niin lujaa, että vauhdissa rasti 7 oli jäänyt ilmeisesti karttataidoksen väärälle puolelle. Haukka olikin ihmetellyt, miten helppo rata ja mihin muut suunnistajat yhtäkkiä katosivat. No ei auttanut selitykset, diskvalifikationlappu, Felstemplad ruksilla ruudussa lyötiin haukkojen kouraan. Onneksi ruottalaiset olivat kuitenkin sen verran ystävällisiä, että rastihaukat saivat jatkaa viestissä normaalisti virallisesta diskauksesta huolimatta. Viestin nopeuttamiseksi loput osuudet lähtivät uusinta lähdöistä. 2, 1, go! Four, 3, 2, 1, go! Hyvä Veikka! Hyvä Veikka! Hyvä Veikka! Hyvä Veikka! Hyvä Veikka! Hyvä! Pienestä kauneusvirheestä huolimatta jälleen kerran mahtava reissu, upeita suorituksia, hyvää seurahenkeä ja seurakaverinen tsemppaamista. Ensi vuonna ehdottomasti revanssi. Rastihaukat, suunnistusta iloisessa seurassa.